Puolesta hyvää loppuiltaa. Tuntui niin kuin se pää räjähtäisi ja repeisi siihen paikkaan. Useita tuhansia uusia tapauksia joka vuosi tulee. Niin ruma harmaa pallo. Hannele, sä oot pitkän linjan ajankohtaistoimittaja ja silminnäkijä-ohjelman tuottaja, mutta sä oot täällä puhumassa pikkusen muista asioista. Eli 3 vuotta sitten lomamatkan jälkeen sä olit saada kummallisia oireita. Joo, me oltiin oltu meidän jokakesäisellä perheleirillä Viron rannikolla, Saarenmaan vastaisella rannikolla Pivarootsissa. Ja viikko sen jälkeen, se oli sunnuntaipäivä, muistan, mä heräsin aamulla sen hiipivään päänsärkyyn. Ja se nousi koko ajan pikkuhiljaa ja mä ajattelin, että tämä on migreeniä. Mulla ei ole migreeniä kovinkaan usein, itse asiassa erittäin harvoin, mutta tämä on varmaan migreeniä. Se paheni koko ajan pitkin päivää, hiipi päälle ikään kuin semmoinen myrskypilvi ja loppujen lopuksi illansuussa mun oli pakko mennä maate, että mä en nyt jaksa olla, on niin heikko olo. Ja kun mä menin maate, niin mä vajosin sinne sen päänsärkyni kanssa sinne koomaan peiton sisään. Mulla oli kylmä ja kuuma. Semmoinen kuumeinen olo, mä hikoilin ja palelin yhtä aikaa. Ja mä jäin niiltä sijoilta sinne nukkumaan ja mä en edes ajatellut mitään. Mä vaan putosin, kerta kaikkiaan putosin. No oliko sulla mitään ajatusta siitä, että mistä oikein on kysymys? Heti silloin alussa ei ollut. Ihan ensimmäinen ajatus oli sika-influenssa, se oli ollut silloin niin kuin kevään hitti. Mutta onko mä nyt saanut keskellä kesää sika-influenssa ja tällaiko se tulee? Että nyt iski niin kuin kauhea kuumetauti. Mutta ei se tuntunut, mä en oikeastaan, sitten se särky oli päällä, siinä oli niin voimakas se päänsärky ja kaikki jäsenet oli kipeät ja semmoinen romahtanut olo, että mä en oikeastaan enää niinku osannut ajatella mitään. Kun mä lähdin vessaan, niin mun pää tärähti liikaa joka askeleella. Mä en voinut käsittää, mikä mulla on. Mä ajattelin, että mä mietin sitä myöhemmin, mä menen nyt vaan nukkumaan. Mutta sitten jotakin ilmeni. Joo, sitten seuraavana aamuna, kun tämä olo ei ollut parantunut, vaan se oli mennyt entistä huonompaan suuntaan ja vessassa kainalolta pestessä mä huomasin, että herran aika, mullahan on tommonen rinkula. Ja mä löysin sen rinkulan tissin alta. Ja se oli semmoinen niin kuin teelautasen kokoinen siinä kohtaa. Ja mä tiesin heti, että jaaha, tää on se B:ltä alkava, eli borrelioosi, koska mistään muusta semmoista ei tule. Mutta olitteko te tietoisia tuon alueen punkkivaarasta, se missä te olitte? Oltiin tietoisia ja oltiin kiskottu punkkeja lapsista ja pidetty huoli siitä, että joka ilta on itse asiassa punkkitarkastus. Me tiedettiin, että se on se rannikkovyöhyke samalla tavalla kuin Ahvenanmaakin, niin nämä rannikkovyöhykkeet, niin nehän on punkkialueita ja siellä on heinikkoa. Saarenmaan niitut ja nurmikot niin on tunnettuja. Niin tiedettiin, että siellä on niitä ja niitä oli kiskottu pois. Mutta suutarilapsilla ei ole kenkiä ja itsestään sitä ei tule tutkittua. Että lapset kyllä syynättiin tarkkaan, mutta omaa itseäni en sitten ollut tarkkailu. Miten se päänsärky sitten paheni? Se muuttui niin kokonaisvaltaiseksi, että mä en tosiaan uskaltanut enää lähteä sängystä pois. Tuntui niin kuin se pää räjähtäisi ja repeisi siihen paikkaan. Tosin kaikki muutkin lihakset ja jäsenet ja ei kestänyt yhtään ääntä, ei kestänyt valoa ja semmoinen ihmeellinen horkka päällä koko ajan. Se oli jo silloin ensimmäisenä yönä muistaakseni, mutta erityisesti toisena yönä, niin mun piti 3 kertaa vaihtaa yövaatteet, koska mä olin hikoillut niin paljon, että mä saatoin vääntää niistä vettä. No, pelottiko sua, että mihin tämä oikein johtaa? Jälkikäteen ajattelin, että mun olisi pitänyt olla suurin piirtein kauhuissani, mutta jotenkin elimistö oli niin, mä olin ihan lamassa. Mä en osannut ajatella mitään. Vaikka mä jopa tiesin sit siinä kohtaa, että mulla on rinkula ja että se on borrelioosi ja nyt pitäisi ryhtyä toimenpiteisiin, niin mä menin nukkumaan. Soili, sä oot terveystieteen tohtori ja 20 vuotta tutkinut punkkien välityksellä leviäviä sairauksia. Niin kuinka vaarallinen toi pieni petopunkki oikein on?
nykyään aika paljon enemmän kuin tunnetaan. Joskus 100 vuotta sitten ei vielä tiedetty, että ajateltiin, että se on vain joku lintujen ravintoa, mutta tänä päivänä tunnetaan hyvin jo aika hyvin punkkien välityksellä leviävät sairaudet, punkkien eli puutiaisten oikeammin sanottuna leviävät sairaudet. Ja sen takia tätä puutiaista pidetään ehkä vaarallisimpana petoeläimenä tai eläimenä, mikä on esimerkiksi Suomen luonnossa, mutta myös eri puolilla maailmaa. Nämä Suomessakin tunnetuimmat sairaudet on borrelioosi ja sitten jonkun verran löytyy myös muita, papesioosia jonkun verran ja puutiais- ja aivokuumetta, mutta eniten borrelioosia ja sen takia, koska näitä tapauksia on tuhansia vuodessa, useita tuhansia uusia tapauksia joka vuosi tulee, niin sitä voidaan tietenkin perustellustikin pitää vaarallisena. No miten sä itse kohtasit punkin ensimmäistä kertaa? No ensimmäisen kerran jo 70-luvulla, kun matkustelin Saksassa ja sitten 80-luvulla opiskeluvuosina Itävallassa, niin siellä ihan Itävallan Viinin ympärillä olevissa viiniviljelmillä, kun tuli siellä vaellettua sielläkin ja sitten kerran istuin lukemassa kirjaa siellä mäellä ja kuuluva kops, niin semmoisen noin 3-metrisestä, eli nämä punkit voi siis aika korkeallekin kiivetä, niin tämä oli semmoinen ainakin 3-metrinen pensas ja tämä punkki putosi sitten kirjan lehden päälle. Ja ilmeisesti tarkoitus oli päähän osua, mutta tipahtikin sen kirjan päälle, niin silloin ensimmäisen kerran näin siellä. Ja sitten sen jälkeen sitten koirasta löytyi punkki ja tämä oli 90-lukua ja koira kuoli puoli vuotta sitten siitä tartunnasta niin borrelioosiin. Niin sillä tavalla niin niitä on elämän varrella tullut erilaisia omiakin kokemuksia. No, kuinka iso osa punkeista näitä tauteja sitten levittää? No, siitähän riippuu alueesta. Että on alueita, joilla ei varmasti yhdessäkään punkissa ole. Ihan täyttä varmuuttahan ei voi koskaan tietää. Mutta niitä arvioidaan, että siitä, että ei ole yhtään eli nollasta, niin jopa joka toinen punkki voi kantaa. Eli voi olla jopa enemmänkin siitä, mutta nämä nyt tietenkin arvioita. Niin sanotaan, että 0–50%. Ja sitten on ajateltu esimerkiksi Helsingin alueella voisi olla joka kolmas punkki. Eli noin yli 30% punkeista voisi kantaa keskiarvoltaan. No Hannele, sä lähdit sitten hakemaan apua siihen kovaan päänsärkyyn, niin saitko sä apua? Joo, mä sitten pystyin sieltä sängyn pohjalta perheen patistuksella lähtemään ihan keskellä heinäkuuta terveyskeskuksen päivystykseen ja sainkin sitten onneksi ajan sinne ja siellä oli kesäharjoittelija sitten paikalla, joka näki sen rengasihottuman, joka oli siinä kohtaa sitten jo ison ruokalautasen kokoinen, eli levinnyt jo tänne tissin yläpuolellekin. Ja ensimmäisenä sanoi, että hui, kun se näki sen. Ja sitten rupesi tutkimaan tietokonetta ja totesi, että jaaha, antibioottia tähän pitää määrätä. Ja sen käypähoitosuosituksen mukaisen 2 viikkoa antibioottia antoi. Mutta hän ei noterannut tai oikeastaan niin kuin ajatellut, että mikä tämä päänsärky on, koska lääkärikirjan mukaan sitä ei olisi pitänyt olla. Mutta sä olet itse olla kuitenkin aika lopussa sen päänsäryn kanssa. Mä olin aivan siis, mä nukuin kaiket päivät. Sitten kun mä sain sen antibiootin, niin ajattelin itsekin, että okei, kyllä tämä varmaan tästä ja kyllä lääkäri on oikeassa. Ja vähän mua hämmästytti se lääkeannoksen koko. Et sen verran mä pystyin itsekin tajuamaan ja sen verran mitä sain oltua pystyssä, niin sitten tomerana tyttönä yritin tihrustaa internetistä, että mikä mulla voi olla. Että voiko borreliossa olla. Googlesta hain kaikenlaisilla hakusanoilla ja itse sain semmoisen tuloksen, että mulla on aivokuumeen oireet, mutta borrelioosin rengasihottuma. Ja että se lääkemäärä, joka mulla oli liian pieni. Mitä sä sanot, oliko Hannelella borrelioosi? Borrelioosi ja puutiaisaivokuumeen alkuvaiheen oireita voi olla vaikea erottaa toisistaan. Borrelioosi voi yhtä lailla ja liittyykin borrelioosiin, että hyvin, niin kuin kuvailit siinä alussa, niin oireet oli hyvin borrelioosiin sopivia. Ja puutiaisaivokuumehan on yleensä kaksivaiheinen, oireilee niin kuin kaksivaiheisesti. Alussa on tämmöistä päänsärkyä ja pahoinvointia, pientä lämpöilyä, että se on aika tavallinen. Mutta sitten se menee ohi ja sitten siitä noin viikon päästä aika monilla menee ohi siinä, että elimistö itse voittaa sen. Ja
muita oireita ei tule. Et sitten tulee sellainen viikon suunnilleen rauhallinen vaihe ja sen jälkeen sitten ne alkaa voimakkaammat ne joko aivokalvon tai aivokudoksen tulehdusoireet. Mutta onko se punainen ihottuma, onko se varma merkki borreliosista? On nimenomaan, että koska tässä tuli niin selkeä ihomuutos, se mitä nyt en tietenkään ole kuvaa nähnyt, mutta se mitä selitit, niin oli niin selkeä borreliabakteeri, tämmöinen laajeneva ihomuutos. Se ihomuutos voi olla melkein minkä tahansa muotoinen, ei tarvitse olla mikään tämmöinen maalitaulun näköinen. Eli ensin keskellä on punainen merkki ja sen jälkeen sitten vaaleita ja sitten taas punotusta. Se voi olla hennonpunainen ja naisilla, ruotsalaisenkin tutkimuksen mukaan, niin erityisesti naisilla on aika usein tasainen hentopunoitus. Mutta kaikki sitä ihottumaa eivät saa. Ei. Sehän tämän tekeekin ongelmalliseksi, että diagnoosin saaminen voi olla ongelmallista, että ihminen on saanut tämän punkinpureman tai piston, kumpaan nyt haluaa sanoa, käyttää termiä, mutta sitten se voi mennä suoraan verenkiertoon. Saattaa olla, että ensimmäiset oireet on jotakin nuhan kalta. Sitten on siellä kipuilua ja pientä lämpöilyä. Ihminen ei mihinkään ajattele, että on vaikka kesäflunssan tyyppistä tai jotain tämmöistä kolotusta, joka menee ohi. Sitten saattaa mennä kuukausia, jopa vuosia, ettei ole mitään. Se bakteeri menee suoraan syvemmälle elimistöön ja sitten vasta saattaa tulla näitä oireita tai ihomuutoksia vasta kuukausin päästä. Niin mistään se mahtaa johtua, että ne sun oireet oli niin valtavan rajuja? No sitä mä itsekin siinä ihmettelin, koska se tieto, tämä niin sanottu yleinen tieto tai internettieto ja lääkärikirjan tieto oli se, että borreliosissa ei ole alussa oireita, että voi tulla rengasihottumaa ja siinä kaikki. Mutta itse mitä mä luin ja miltä musta tuntui, siis mustahan tuntui siltä, että mun on keskustietokone puutattu pois päältä, että se on niin kuin kerta kaikki sen hajonnut. Että ei toimi, mikään ei toimi. Että keskustietokone eli keskushermosto on jonnekin, se suoraan hermopääkeskukseen joku oli osunut niin sanotusti. Marjatta, sä viitit lapsena Turun saaristossa ja Ahvenanmaalla paljon kesiä. Niin mitä silloin tiedettiin punkeista? Punkit oli, mutta ei niistä tiedetty sen kummemmin. Oletko sä itse niitä nyppinyt pois? Olen itsekin ottanut pois. Sitten kävi niin, että yksi punkki olikin aika kohtalokas. Kyllä. Asettui keskelle päätä ja ehti olla siellä useamman päivän. Sitä nyt ei muista tarkalleen, mutta se oli jo iso, kun se otettiin pois. Onko sulla itsellä mitään mielikuvaa, että minkä näköinen se oli se punkki? Rumaharmaa pallero. Mitä sitten sitä seurasi? Sitten alkoi sairastelu ja mä olin ensinnäkin lapsi, mutta se syksy jo sen punkinpureman jälkeen oli semmoista aivosumussa elämistä. Siitä on hyvin, hyvin vähän muistoja. Sen mä muistan, että mä olin aina sairas, koko ajan sairas. Väsynyt, uupunut, ei koulu enää sujunut. Ja sitten vuoden 1958 alussa sain vakavan munuaistulehduksen, jonka vuoksi sitten olin 3 kuukautta lastenklinikalla. Mutta niitä ei kuitenkaan osattu mitenkään yhdistää siihen punkkiin näitä oireita. Ei. Tuosta on nyt yli 50 vuotta aikaa ja nyt joudut aikaa jo käyttämään pyörätuolia, niin onko tämä myös sen punkin syytä? Luultavasti, koska vuonna 2003 mä sain niin sanotun halvauksen. Multa meni liikuntakyky oikealta puolelta, mutta tunto säilyi. Eli hermot vaan lopetti toimintansa. Sitten kesti vuosikausia, yritin pärjätä, kunnes sitten loppujen lopuksi sanottiin, että se on sulle itselle eduksi, jos sä otat pyörätuolin avuksessa. No Soile, kerro minkälainen se borrelia-bakteeri oikein on, mitä punkki levittää? Borreliabakteeri kuuluu spirokeettoihin. Se kuuluu samaan kuin kupan aiheuttaja. Ja se tiedetään, että on erittäin selviytymiskykyinen bakteeri. Eli tätä bakteeriahan on löydetty jo niin kuin sanotaankin, että sitä jo nämä punkit imi dinosauruksia, niin oliko silloin jo borreliabakteerikin, niin sitä en tiedä. Mutta se on niin kuin nähtiin tässä jäämiesötsistä, että ainakin 5000 vuotta sitten on jo ensimmäiset todetut borrelia-tapaukset. Mikä sen tekee niin kestäväksi?
Tämä bakteeri pystyy muuntamaan esimerkiksi pintaproteiinejaan. Eli jos se joutuu epäsuotuisiin olosuhteisiin, on ne sitten happo-emästasapainon muutoksia, lämpötilan muutoksia, niin mitä tahansa muutoksia, mitä elimistöön tulee, kuivuutta, kestää kaikista huonoiten, mutta jäätymistä oikein hyvin. Että jotkut tutkijat on tutkineetkin, että pakastaneet bakteerin ja sitten useiden viikkojen tai jopa vuosien kuluttua ottaneet sen pois pakasteesta ja laittaneet ravintoliuokseen ja sieltä taas lähtenyt nämä bakteerit elämään ihan normaalisti. Eli sillä tavalla sitä ei saa tuhottua, että kuumuudella saa tuhottua. Että sen takia tämä borreliabakteeri elimistössäkin suosii paikkoja, jotka on viileitä. Eli juuri silmännesteet, nivelnesteet, virtsatiet, juuri niin kuin nyt tässä on, että munuaistulehduksia, virtsarakkoon tai miehillä prostata. Tällaisiin paikkoihin, jotka pysyvät viileinä, niin mieluummin sellaisiin paikkoihin. Niin Hannele, miltä kuulostaa, että sä oot joutunut tuommoisen älykkään bakteerin uhriksi? No hui, tässä alkaa jo jälkikäteen pelottaa, mutta toisaalta mun onni oli se, että mulle tuli se rengas-ihottuma. Ja mun onni oli se, että mulle sitten annettiin se antibioottikuuri. Et toisin kuin sulle, jolloin ei sitten osattu mitenkään yhdistää tätä asiaa. Enkä tiedä, olisiko silloin ollut mitään antibioottisuosituksiakaan. Että toisaalta mä oon päässyt vähällä. Tosin mä en tiedä, mitä tuleman pitää, mutta siihen nähden niin onneksi satuin saamaan sen nyt sitten 2000-luvulla, jos pitää positiivinen olla. Niin sun sairasteluhan jatkuu kuitenkin vuosien ajan. Jatkuu ja tuosta, että kyllä mä sain silloin hoitoa, sitä penisiliiniä kokeiltiin sairaalassa, mutta se ei tehonnut. Sitten kovalla kortisonikuurilla saatiin ne munuaiset rauhoittumaan. Niin, minkälaisia sitten niitä muita oireita sulle tuli vuosien aikana? Kognitiiviset ongelmat oli heti silloin jo 50-luvulla. Siis tämän sairastumisen jälkeen, pureman jälkeen, ne tuli hyvin nopeasti. Liikunta kävi kömpelöksi, tuli näitä erilaisia kipuja ja tuo päänsärky. Se valtava päänsärky. Niin, minkälaisia sairauksia sulle tarjottiin sitten vastaukseksi? Siinä meni 20 vuotta, että ei tarjottu yhtään mitään. Ja 80-luvulla sitten mä ensimmäisen kerran ponnekkaasti lähdin hakemaan apua. Niin diagnoosi oli sitten kaksisuuntainen mielialahäiriö ja mikä tämä toinen nyt on se hieno termi, mitä käytetään. Persoonallisuushäiriö. Mutta missä vaiheessa itse sitten ajattelit, että kyse voisi olla borrelioosista? No just tämän ensimmäisen avunhaun jälkeen mä sitten rupesin etsimään itse tietoa, että mikä voi olla vikana. Ja kirjaston kautta löysin tämän borrelioosin ja sitten 92 olin jo varma, että kyse on borrelioosista. Mutta kukaan lääkäri ei uskonut eikä ottanut huomioon ennen kuin vasta 99 sain kovan tappelun kautta ensimmäiset testit. Ja ne oli sitten positiiviset. Mistä se johtuu, että borrelioosia kuitenkin ja näitä punkin aiheuttamia sairauksia tunnetaan näin kovin huonosti? Monimuotoisuus. Varmaan oireiden monimuotoisuus on yksi. Se, että millä tavalla osaa yhdistää, kun yhdellä saattaa olla virtsateissa, yhdellä neurologisia, yhdellä silmissä tulehduksia ja erityyppisiä sydämessä, nivelissä. Vaikea yhdistää silloin niitä tähän, että näille ihmisille tulee vaikka 10 diagnoosia ja sinne tulee sitten kroonista väsymysoireyhtymää, MS-tautia, dementiaa, joillakin Parkinson, joillakin ALS. Tämä ei tarkoita siis sitä, että vaikka näitä on, että borreliabakteeri olisi ainoa ja aina näiden aiheuttaja, mutta näissä taudeissa on huomattu, että kun on esimerkiksi vaikka kuoleman jälkeen tutkittu aivoleikkeitä, niin on löydetty sitten borreliabakteereitakin. Koska se oireiden kirjo on näin monimuotoinen, niin on vaikea löytää. Ja kun vasta-ainetestit on tällä hetkellä, tämä diagnostiikka perustuu vasta-ainetesteihin ensisijassa siihen. On erittäin vaikea vasta-aineilla välttämättä luotettavasti todeta, että onko ihmisellä borrelioosi vai ei. Hannele, mistä sä sitten sait tietoa? Oliko se netti se paras lähde? Netti. Googlaamalla se, mitä pystyy, koska se valoherkkyys oli myös semmoinen, että mä en
välttämättä pystynyt kauhean hyvin lukemaan sitä nettiä, mutta netistä mä löysin sitä tietoa ja vaikka mä tietysti kokeneena netin käyttäjänä tiedän, että kaikkeen ei voi luottaa, niin kyllä mä tunnistin itseni sieltä niistä oireista. Ainoa, joka otti mut vakavasti tai joka suhtautui minuun niin kuin kokonaisena ihmisenä, oli meidän työpaikkalääkäri, joka kuunteli ja ymmärsi, että okei, sulla on nämä oireet ja keskustellaan siitä diagnoosista sitten joku toinen päivä, mutta hoidetaan nyt sua vaan tässä ihmisenä, eikä niin, että kun sulla on väärä oire, niin nyt me ei oikein tiedetä, mitä me sun kanssa tehdään. Minkälaisia kokeita sulle sitten tehtiin? No, mulle tehtiin sitten selkäydinpunkti, jossa mitattiin kaiken maailman loisia ja myöskin se puutiaisaivokuume, jota itse mä pidin nettilääkärinä. Mä tietysti uskon ja tiedän, että nämä netissä itselleen diagnoosin hakeneet on varmaan lääkärin mielestä pahimpia. Mutta ei sekään sitten sieltä löytynyt. Ei sieltä löytynyt yhtikäs mitään. Ei löytynyt hiviä eikä löytynyt mitään loisiakaan. Et mitään ei löytynyt. Kerta kaikkiaan mitään ei löytynyt, mutta päänsärky jatkui ja sehän jatkui siis ei yksin viikosta toiseen, vaan kuukaudesta toiseen. Voiko sama punkki levittää molempia, sekä borrelioosia että puutiaisaivokuumetta? Kyllä punkkien välityksellä voi saada kymmeniä, joidenkin näkemysten mukaan jopa satoja, muutamaa sataa eri taudinaiheuttajia. Siihen kuuluu erilaisia bakteereita. Että se tavallisimmat, mitä yleensä kirjallisuudesta löytää, on borrelia-bakteeri, sitten puutiaisaivokuume, joka on suhteellisen harvinainen kuitenkin, ja se on virus. Mitä sitten pitää tehdä, jos ja kun havaitsee punkin ihollaan? Jos havaitsee ihollaan punkin, niin tietenkin ensin pois. Sitten valokuvata se paikka ilman muuta sekä punkki että tämä iho kannattaa aina valokuvata. Ja sen jälkeen sitten se on sillä tavalla, että kun ei voi olla varma, oliko siinä punkissa bakteeria, niin se nyt alkaa ne ongelmat sen jälkeen. Jos siinä oli bakteeria, mutta ei tule ihomuutosta, niin silloin ollaan vaikeuksissa, koska silloin ajattelee, että no hyvä, tässä ei ole mitään hätää. Että siksi tämä diagnostiikka on niin ongelmallinen, koska nyt me tullaan juuri siihen alueeseen, että mitä sitten tehdä. Jos ei tule mitään muutosta, niin hoitoa ei yleensä anneta. Että jos on raskaana oleva nainen ja on selkeä niin kuin tämmöinen punkkikontakti, niin sitten saatetaan varmuuden vuoksi antaa lyhyt antibioottihoito, mutta muuten sitä ei yleensä ei saa. Että jos ei sitten vaatimalla vaadi, niin sitten tietysti voi saada varmuuden vuoksi. Mä en paljonkaan välittänyt siitä, vaan mä itsepäisesti hain sitä tautia, mikä musta on vikana. No Marjatta, sullehan kävi sitten niin, että vuonna 2006 sait ensimmäisen tämmöisen pitkän antibioottikuurin. Varsinaisen borrelioosiin tähdätyn suonen sisäisen IV-hoidon. Kuinka kauan se kuuri kesti? 4 viikkoa. Kuinka monta kuuria on sitten ollut sen jälkeen? Se toinen lääkitys oli 2 vuoden doksimysiinilääkitys. Ja sen jälkeen oli sitten oireetonta aikaa taas muutama kuukausi. Ja seuraava lääkitys oli taas 4 viikon suonen sisäinen lääkitys. Ja sitten nyt on ollut tänä viimeisenä talvena semmoinen syklilääkitys, jonka mä oon hankkinut sitten muualta kuin Suomesta. No, niin, mikä näiden pitkien kuurien vaikutus sitten on ollut? No, se doksimysiin, se vaikutti tiettyihin oireisiin ja kaikista parhaiten just neurologisiin oireisiin. Jokainen näistä lääkityksistä on vaikuttanut sillä tavalla, että mä oon aina ottanut ison harppauksen eteenpäin, mutta sitten ne on pysähtynyt. Tämä viimeinen lääkitys nyt on ollut sitten kaikista paras ja on tehonnut moneen alueeseen, ei pelkästään neurologisiin. Se on myöskin näihin kognitiivisiin häiriöihin vaikuttanut. Niin lukemiseen ja kirjoittamiseen. Kyllä, puhuminen. Niin, että nyt sä pystyt siinä puhumaan ihan sujuvasti. En ihan sujuvasti. No Hannele, sä olit tunnollinen ihminen ja sairastit kesälomalla. Kun sä sitten palasit töihin, niin missä kunnossa sä olit? No munhan piti olla kunnossa, kun mullahan ei pitänyt olla mitään. Mulla vaan särki päätä koko ajan, mikä ei pitänyt olla siis taudinkuvaan kuuluvaa. Ja mä palasin töihin, niin mä jaksoin olla 3 päivää jotenkuten sillä keskittymällä sitä joka ilta nukkumaan saman tien. Mutta sitten 4. päivänä kerta kaikkiaan romahdin, että mä jaksoin olla korkeintaan 3 päivää viikossa töissä. Ja tämä hyvä työpaikkalääkäri kyllä ymmärsi, että
Että sitten on pakko määrätä sairauslomaa ja hän uskoi, että se johtuu tästä. Mutta oli vaikea. Mä tunsin, että mä jaksan vähän. Silloin mulla ei ollut enää sitä, että mun pitäisi nukkua aamusta iltaan. Mä pystyin olemaan niin kuin jo erinäisiä tunteja pystyssäkin. Mutta hyvin varovasti ja keskittyen vain joihinkin tiettyihin asioihin. Mä sitten keskityin vaan siihen työn hoitamiseen, kuinka ollakaan. Niin, sä et ollut varsinaisesti terve, mutta et myöskään sairas. Niin. Miltä toisoille kuulostaa? Onko se jotenkin tyypillinen semmoinen jälkijäristys, joka borrelioosista voi tulla? Ja aaltoileva kulku on tyypillistä. Että aika harvointa on suoraan etenevä joissakin tapauksissa, varsinkin jos on useita tartuntoja saa, niin voi edetä todellakin niin, että halvaantuu ja todella vakavasti sitten. Mutta tämmöinen aaltoileva kulku, hyvät ja huonot kaudet seuraa toisiaan, niin se on aika tavallista. Ja senpä takia niinä hyvinä kausina ajatellaan, että no ei hätää mitään, että nyt tästä on selvitty. Ja sitten taas ne oireet palaa. Että tässähän on nähty tämmöinen noin 4 viikon sykli tämän bakteerin käyttäytymisessäkin. Onko tämä tämmöinen pitkä antibioottikuuri, mitä Marjattakin on saanut, niin onko se ainoa keino oikeastaan taistella borrelioosia vastaan? No siinä on nyt sitten, tullaan taas tähän, että on nämä 2 näkemystä. On niin sanottu IDSA, joka on amerikkalaiset infektiolääkärit, ja on ILADS, joka on kansainvälinen borreliosijärjestö. Eli kummallakin järjestöllä on omat tutkijakannattajansa ja lääkärit, jotka on täysin eri mieltä tästä hoidosta. Ja tämä kansainvälinen borreliosijärjestö on sitä mieltä, että tämä hoito täytyy olla yksilöllinen, koska nämä oireet on yksilöllisiä. Ja siksi he ovat sitä mieltä, että joissakin tapauksissa voi olla, että riittää esimerkiksi kuukauden antibioottihoito. Ja sitten joissakin tapauksissa he on sitä mieltä, että se pitää jättää avoimeksi. Eli oire pitää hoitaa niin kauan, että oireet on olleet poissa noin 2 kuukautta. Ja sitten vasta lopettaa hoito. Et se on sitten taas, valitettavasti tästä on 2 niin voimakkaasti toisista poikkeavaa näkemystä, ja se tekee tämän erittäin vaikeaksi nyt potilaan kannalta. Mutta Marjatta, tosiaan sinnittelit näiden kaikkien sairauksien ja vaivojen kanssa vuosikausia ja teit töitä maalarina. Kyllä. Kuinka vaikeaa se oli tehdä töitä? Loppuvuosina se oli vaikeaa, todella vaikeaa. Ja sitten oli lopetettava se työnteko, kun lepotaukoja täytyy pitää 10-15 minuutin välein. Pidettiinkö sinua luulosairaana? Kyllä. Miltä se tuntui? Hyvin ikävältä. Mutta toisaalta mä en paljonkaan välittänyt siitä, vaan mä itsepäisesti hain sitä tautia, mikä musta on vikana. Mä en paljonkaan välittänyt siitä, mitä toiset ajattelevat. Ja sullehan ehdotettiin taas Hannelle aivojen käyttökieltoa yhdeksi vaihtoehdoksi. Mitä se voisi tarkoittaa? Joo, se oli mun tuttava lääkäri, joka hoiti samaan aikaan aivotulehduksessa ollutta, ei punkin aiheuttamaa, vaan aivotulehduksessa ollutta ihmistä, ja sanoi, että mulla on samanlaiset oireet kuin hänellä. Ja aivojen käyttökielto tarkoittaa sitä, että kaikki nollataan, kaikki rauhoitetaan. Ei yksin fyysisesti, vaan myös henkisesti. Että ei stressiä, ei ylimääräisiä paineita. Sehän on tietysti kauhean helppoa tässä nykymaailmassa, ja varsinkin jos olet työelämässä, niin missä tahansa töissä ihmisillä on nykyään stressiä ja painetta. Että mä vähän mietin, että kuinka mä tämän aivojen käyttökiellon oikein saan voimaa, mutta jollakin tavalla luonto kyllä ajoi sen. Se teki mut niin väsyneeksi, että mä en voinut sitten keskittyä enempää. Sitten oli pakko mennä nukkumaan. Ehkä se elimistö hankki mulle sen aivojen käyttökiellon, jota mä sitten en kyennyt itse muuten järjestää. Onko tuommoinen aivojen käyttökielto, onko se hyvä neuvo? Niin, kaiken kaikkiaan siis tämä borrelioosi ei niin kuin siinä mielessä eroa. Tämmöinen infektiotauti on infektiotauti. Ja siinähän jokainen tietää, kun on nuhaki, niin ei siinä aivoja kyllä käytetä eikä mitään muutakaan ruumiin osaa silloin, kun se on pahana. Eli bakteerit ja virukset aiheuttaa kyllä sellaisen olotilan ihmiset, että siinä on pakkokin luopua kaikesta. Ja se on loogista ja luonnollista, koska levossa immunipuolustuksella on paremmat mahdollisuudet selvitä siitä taudin aiheutteesta. Marjatta, mitä sä ajattelet tästä? Joo, mä oon ihan samaa mieltä, että siinä näitä tämmöisiä putoamisia tuli, että tämä aivojen käyttökielto toimi itsestään. Se on se kehon suojamekanismi jollain tavalla, että se ajaa sen ihmisen niin alas, että sen on pakko levätä, jotta se pystyy seuraavat 5 tuntia ehkä jatkamaan.
Tämähän on erittäin tunnettu ilmiö, tämä kutsutaankin fatiikiksi, että se on täydellinen uupumustila. Että siinä ei, että jos yön unen jälkeen nämä potilaat jaksaa tulla ja tehdä jonkun muutaman aamuaskareen, ja sen jälkeen ne odottaa jo, että perhe lähtisi äkkiä töihinsä ja kouluihin lapset, että ne pääsee uudestaan nämä ihmiset, jos on naisesta esimerkiksi tai miehestä kummasta tahansa kyse, niin pääsee se uudelleen lepäämään. Et se on niin kuin, mä tunnistan tuon niin täydellisesti. Eikä mä edes jaksanut odottaa, että ne menisivät johonkin. Ne oli kesälomat, teistä oli vähän helppokin. Menkää menoihinne. Mä menen nyt nukkuun. Niin, että jos miettii, että miten sitä väsymyksen laatua oikein kuvaisi, niin se oli aika syvää. Se oli totaalista, että mulla oli pakko päästä aamiaisen jälkeen heti uudestaan nukkumaan. Ja se oli myös merkille pantavaa, että silloin oli aika kuuma kesä, niin mulla oli patologinen niin kuin hapen tarve, mitä mä niin siinä heti tajunnut. Mulla oli pakko päästä ulos nukkumaan, ei suinkaan sisälle, vaan ulos. Mä raahasin puutarhatuolin omenapuun alle ja hain peiton ja tyynyn ja nukuin siellä koko päivän. Se aiheutti lapsissa paitsi vähän pelkoa, niin ehkä myöskin vähän huvittuneisuutta, että tonne se meni omenapuun alle taas potemaan. Tässä Marjatta, kuinka tarkasti sun pitää itseäsi kuunnella? Erittäin tarkasti. Joka päivä. Ilman sitä oman kehon tutkiskelua, niin ei elämästä tulisi mitään. On jatkuvasti oltava tarkkana kuin porkkana. No, miten sitten, kun tämä borrelia-bakteeri on kerran ihmiseen tullut, niin onko se ikuinen? Tästä on joitain tutkimuksia. Saksalaisetkin tutki tätä ja tulivat lopulta siihen tulokseen, että kun bakteerin kerran saa, siitä ei pääse eroon. Että tämä on vähän niin kuin muutkin elämän aikana saadut mikrobit, että me ei päästä niistä eroon. Ja siitä on kyllä suomalaisiakin tutkimuksia, missä on annettu hiirille esimerkiksi antibioottihoitoa ja siltihoitojen jälkeen tätä bakteeria. Osa kuolee, varsin ne, jotka on verenkierrossa, mutta osa hakeutuu, selviää esimerkiksi nivelissä. Ja sen takia voi sanoa, että sitä ilmeisesti näyttäisi siltä, että saako sitä koskaan, niin kuin ei muitakaan. Vaikka herpesvirus tällä hetkellä vielä ei tiedetä, miten sitä saadaan pois. Se aktivoituu aina aikaa jo, niin näyttäisi borrelia-bakteerikin tekevän. Niin Hanne, säkin sait sitten myöhemmin tai hetken kuluttua ihan uusia oireita. Joo, mulla tuli sellaisia, no sitä lihasjäykkyyttä mulla oli ollutkin ja nivelten jäykkyyttä. Sitten jossain vaiheessa tuli semmoinen, siitä oli jo sitten varmaan kulunut 2-3 kuukautta, niin ikään kuin kasvoissa olisi vääränlainen naamio päällä, semmoinen jäykkä maski. Mä menin vessaan, mä huomasin, että mulla on ihan tulipunainen koko silmä. Enkä mä sieltä mitään roskaa nähnyt, se oli niin verestävä, että en tiedä oliko siellä sitten roskaa vai ei ollut, mutta se tuli niin kuin poksahtamalla, ikään kuin joku olisi neulalla tökännyt yhtäkkiä mun silmääni. Ja mä ajattelin, että kyllä on kummaa, että naama oli ensin ihan kummallinen ja sitten sen jälkeen koko tämä silmän ympärysalue oli kipeä. Että on mulla silmätulehduksia ollut ennenkin, niin ei ne tee kipeäksi sitä täältä saakka. Mutta sekään ei sitten ollut oikea oire, ainakaan sitten taas sen silmälääkärin mielestä, jolla mä kävin, että se oli vaan silmätulehdus. Kerro Marjatta vielä siitä, kun sanoit, että pitää itseään tosiaan tarkasti kuunnella, niin minkälaiset elämäntavat sulla on, että ne on sut tuoneet tähän päivään? Tiukat, ankarat elämäntavat. Eli jo nuorena tuli ruokavalio avuksi. Tietysti liikunta siinä suhteessa, kun sitä pystyi liikkumaan. Mutta nimenomaan se päivittäinen kehonsa kuunteleminen auttoi päivästä päivään eteenpäin. Minkälaisia ruokia sä vältät? Hiilihydraattipitoisia ruokia, tärkkelyspitoisia ruokia. Onko Marjatta oikealla jäljellä? Tästä on kyllä näitä, mitä nyt todellakin näitä paljon seurannut potilastapauksia vuosien aikana, niin nämä, jotka sitten on selvinneet, niin ne on esimerkiksi välttävät sokereita, erilaisia sokereita, koska se tiedetään tutkimuksista, että bakteerit rakastaa sokereita, että mitä enemmän makeata syö, sitä varmempi on, että ruokkii bakteerejaan, ja sitä nyt ei kannata tehdä tietenkään, jos sairastaa infektiotautia, eikä kenenkään ihmisen tietenkään. Että näitä tämmöisiä erilaisia lääkkeettömiä hoitoja nämä kroonista borrelioosairastat käyttää lukemattomia, ja siihen kuuluu on se sitten lämpöhoidosta lähtien, on sitten erinäköisiin happivesiin ja antioksidantteihin
ja tämmöisiin, että niitä löytyy sitten kirjallisuudesta vaikka kuinka paljon eri hoitomenetelmiä. Sen takiakin, kun oireet on niin moninaiset. Mä en nyt aio ruveta aktiivisesti odottaa sitä ja pelkäämään, että koskahan se nyt mahtaisi tulla ja tehdä testamenttia nyt sitä varten, että jotenkuten pystyt suoriutumaan. No Hannele, kun se punkki tuli sulle Viron matkaan tuliaisena, niin onko Viron reissut nyt tehty? Ei suinkaan. Samalle punkkialueelle mennään taas leirille. Olen täysin tietoinen siitä, että mä voin saada joka kesä sen uudestaan, koska se on bakteeri. Eli poskiontoinen tulehduskin voi tulla aina uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Mutta nyt olen entistä tarkempi kaikkien punkkisyynien kanssa. Ja toinen on sitten se, että otettiin sitten heti tämä puutiaisaivokuumerokotus. Että sitten ainakin se virus on niin kuin hoidossa. Että bakteeria vastaan ei voi tosiaan taistella muuta kuin vaan sillä, että yrittää nyppiä ne pois. Mutta sinua ei pelota viedä lapsia sinne leirille? Ei, koska ei mennä heinikoihin juoksemaan ja pannaan pitkät lahkeet, jos mennään vähän sinne päinkin tai mennään niille poluille ja tarkistetaan joka ilta ja liikutaan niillä. Sielläkin on kuitenkin ulkoilualueita ja siellä ei kuitenkaan juosta koko ajan siellä heinissä, vaan päinvastoin vältetään niitä. Että suojaudutaan, mä ajattelen asiasta niin, että siellä elää ne ihmiset myöskin kokoaikaisesti. Siellä asuu niitä ihmisiä niin kuin vuodet ympäriinsä, kesät, talvet, kaikki viikot. Me ollaan siellä 1 viikko, niin me suojaudutaan silloin ja tehdään ne varotoimenpiteet. Punkki ei saa hallita elämää? Ei. Mitäs Soile, mitkä maailmankolkat sitten ovat pahimpia punkkialueita? Melkein voisi sanoa jo kaikki, mutta kaikki ei ole ehkä silti kuitenkaan yhtä pahoja. Suomessa, jos ajatellaan, niin nyt kuulin viimeisimpiä, että ihan tuonne Käsivarren Lappiin saakka, niin siellä on ollut havaintoja kuulemma useita. Niin Suomessa on aika paljon jo joka puolella ihan pohjoisinta Lappia lukuun ottamatta, että siellä ehkä vielä on aika turvallista. Ja onhan toki Suomessakin alueet, jotka on pahempia, eli juuri rannikkoalueet, saaristot ja itäraja on aika paha aluetta ja järvien rannat ja tämän tyyppistä on pahempia. Mutta niin kuin on sanottukin varmaan tässä jo, että myös lyhyeksi leikatulta nurmelta vaikka Helsingin puistoista tai kaupunkien puistoista sitä voi saada. Niin. Pitäisikö tässä jotenkin ajatella, että kun on tätä petokeskustelua, me pelätään susia ja karhuja, niin pitäisikö meidän oikeastikin pelätä niitä punkkeja? Ehdottomasti. Se on ehdottomasti vammauttavin ja tappavampi peto kuin susi tällä hetkellä. Se on ihan se on vaan, se ei ole semmoisessa suomalaisessa mytologiassa ja se ei tule meidän täältä kivikautisesta perinteestä punkkien pelkääminen. Jos on kerran eristettykin vasta borrelioosi 20-30 vuotta sitten, niin meillä ei ole semmoista alkukantaista pelkoa sitä kohtaan, vaikka pitäisi. Marjatta, mitä sä ajattelet? Ihan samaa mieltä. Mutta toisaalta, jos sitä sitten alkaa pelätä koko ajan, että mä en voi lähteä enää mihinkään, niin sitten ei voi tosiaan lähteä niin kuin 4 seinän sisältä mihinkään. Ja sinnekin se voi joku koira tuoda tullessaan tai joku muu. Että kyllä ihminen voi myös jäädä auton alle tai joutua johonkin muun onnettomuuteen. Että tämä on vähän vaikeaa tasapainotella. Toisaalta pitää tietää ja ymmärtää riskit, mutta sitten se ei saa olla semmoinen huppu, joka vetään päähän. No tärkeää tässä juuri on se tieto silloin, että kun tietoa on paljon ja osaa ennakoida niitä paikkoja ja osaa tehdä ne tarkastukset, koska ainoahan tässä on yksi välttää niitä alueita ja jos ei sitä pysty tekemään, niin on juuri se, että täytyy osata tehdä riittävän heti kun on ulkoilut, niin tarkastus. Eikä antaa olla vaikka niiden pitkien housujen sitten niin iltaan saakka, jolloin se on ehtinyt jo olla siellä tuntikausia. No Marjatta, sulla on mennyt melkein koko tähän asti meidän elämä tämän borrelioosin kanssa, niin mitä sä ajattelet, että jos se olisi todettukin aikaisemmin? Mä en tiedä. Tämä on ollut mun elämäni. Tietysti mulla olisi voinut olla toisenlainen elämä, mutta se on ihan turha ajatella sillä tavalla, että voi kun se olisi todettu aikaisemmin, voi kun mulla olisi ollut parantavaa hoitoa aikaisemmin. Se on ihan turhaa. Mistä sä oot joutunut luopumaan? En oikeastaan mistään. Mä oon elänyt, mä oon semmoinen rämäpää ollut, että mä oon väsymyksestä ja vajavaisesta liikunnasta huolimatta, niin mä oon halunnut tehdä asioita ja mun on täytynyt voittaa itseni monessa asiassa.
Mutta mitä sitten, kun puhutaan tosiaan rokotteesta ja puhutaan näistä pitkistä lahkeista ja pitkistä hihoista, niin millä tavalla, mikä on sitten tosiaan se paras keino suojautua punkilta? Niin kuin sä sanoit, niin ei kannata mennä suin päin heinikkoon. Mä olin itse siinä käsityksessä, että ruohikolla sitä ei olisi niin kuin tällaisella niitetyllä nurmikolla, mutta nyt sä sanoit, että sielläkin voi olla sitä, mutta ainakaan ei kannata hillua heinikossa. Ja sitten jos hilluu heinikossa, niin sitten pitää tarkistaa ne punkit. Ja pitää muistaa löytää niitä, me on totuttu etsimään niitä kynnenpään kokoisia, mutta ne on niin pieniä, ne on tämmöisiä nuppineulan pään kokoisia, vähän niin kuin roskia, niin täytyy niitä roskiakin osata etsiä siitä iholta. Mikä se oli sun neuvoon sitten näille tartunnan saaneille, kun tätä oireilua voi kestää suorastaan vuosikymmeniä? Pitääkö pitää kirjaa vai mitä pitää tehdä? Kyllä siinä on tärkein varmaan on se, että ensin tieto. Ja silloin, jos alkaa sitten epäillä sitä, niin sitten alkaa miettiä taaksepäin, onko mahdollisesti oleillut sellaisilla alueilla, onko mahdollisesti saanut punkkikontakteja. Ja sitten sitä kautta lähtee selvittämään, että mitä voi tehdä. No se ongelmahan tulee sitten siinä, että mitä sitten tehdä, kun testit on Suomessa negatiiviset, niin kuin ne monien kohdalla sitten on olleet. No sittenhän nämä potilaat on lähettäneet niitä Saksaan, jossa on sitten näitä kaupallisia testejä, jotka sitten vähän herkemmin tai laajemmin mahdollisesti testaa tätä bakteerikantajuutta. Ja sieltä on tullut sitten näitä ristiriitatilanteita, että Suomessa on testit negatiiviset, mutta esimerkiksi 2 muussa EU-maassa tehdyt testit on olleet positiiviset. Anneli, sä oot nyt kuitenkin ihan hyvässä kunnossa, niin pelottaako sua, että jos ne oireet palaa uudestaan? Toisaalta pelottaa, tai itse asiassa mä ajattelen niin päin, että varaudun siihen, että se ei jäänyt tähän. 2 vaihtoehtoa. Joko oli niin, että se lääke tepsi, ja se oli sitä jälkijäristystä, eli keskimäärin se oli noin puoli vuotta se päänsärky, kun se kesti, ja sitten se pikkuhiljaa hiipui pois. Et nyt sitä ei, uskallan sanoa, että nyt sitä ei ole ainakaan niin kuin siitä johtuvaa, eikä sen tuntusta päänsärkyä. Mutta mä oon täysin tietoinen siitä, että se voi olla, että se on jonnekin lokeroitunut, jonnekin tehnyt pesän, ja putkahtaa sieltä sitten vuoden päästä, 5 vuoden päästä, 15 vuoden päästä, koska tahansa. Mutta mä en nyt aio aktiivisesti odottaa sitä ja pelkäämään, että koskahan se nyt mahtaisi tulla ja tehdä testamenttia nyt sitä varten, että perheessä on ollut 2 vakavasti sairasta lasta, jotka on meinannut kuolla niin kuin pienenä lapsena, ja se on ollut mulla siihen asti niin kuin pahin kokemus, mitä voi olla, ja mä oon todennut, että jos mä alan pelätä, mitä vielä voi tulla, niin mä joudun pelkäämään koko ajan. Et sitten tulee, kun tulee, ja pelätään sitten, kun on sen aika, että jos etukäteen pelkää, niin sitten joutuu pelkäämään 2 kertaa. Et podetaan sitten, kun tilanne on päällä, ja antaa sen väliajan olla. Niin. Mutta kuinka paljon ihmiset ylipäätään niin kuin häpeää tai salailee borrelioositartunta esimerkiksi? Paljon. Sä teet paljon vertaistyötä, niin mikä sun kokemus on? Siellä on monia ihmisiä, jotka tietävät, ovat jopa saaneet diagnoosinkin, mutta eivät uskalla siitä kertoa esimerkiksi työpaikalla. Pelossa, että menettää työpaikkansa. No, sitten on toisia ihmisiä, joilla ei ole vielä diagnoosia ja eivät uskalla puhua oireistaan edes lähimmäisilleen, omaisilleen, koska juuri pidetään luulosairaana. Ethän sä ole sairas, kun ei sulla ole diagnoosia. Mikä sun vastaus tämmöisille ihmisille on? Itse mä olen sitä mieltä, että pitäisi puhua, mutta mä en voi kenellekään sanoa, että sun täytyy puhua, koska kyse on siitä yksilön omasta elämästä, elämänvaiheesta. Tässä Soile, mitä mieltä sä oot? Tietysti tämä on sellainen juuri tämän monimuotoisuuden takia ja se, että niin monesti potilaat saa kuulla, että näitä ainakin koko ajan tulee ja maailmaltakin raportoidaan, että ei siellä turhaan ole kirjakin kirjoitettu It's all in your head, eli kaikki on vain mielikuvituksen tuotetta tai nämä oireet on psyykkisiä, niin se on vaikea. Ihminen haluaa, että ne oireet on fyysisiä eikä psyykkisiä selkeästi. Ja sitten kun ne leimataan helposti psyykkisiksi, koska ne oireet on niin monimuotoiset, ja kun sitten testit näyttää negatiivista ja sitten sanotaan vaan, että ne on todellakin vaan nyt, että ihminen on stressaantunut tai muuten vaan herkkä tai mitä vaan tämmöisiä variaatioita kuulee, niin
kyllä siinä sen jälkeen aika moni lopettaa puhumisen ja kärsii yksinään, että näitäkin kuulee koko ajan, että ei ne sitten mainitse niistä mitään. Hanneli, sä oot kuitenkin niin kuin nyt tässäkin lähtenyt avoimuuden tielle. Ehkä mun on myös helpompi siinä mielessä, kun mä sain ne oireet niin voimakkaasti heti, että kukaan ei voinut epäillä, että mä keksin sellaista. Enkä mä voi keksiä itselleni semmoista hikoilua esimerkiksi, että se iski niin rajusti heti, niin mä tiedän, mistä se johtuu. Että miksi mun pitäisi pelätä tai hävetä sitä. Ja toisekseen musta tieto on niin tärkeää. Se on niin äärettömän tärkeää, että kyllä siitä, mä ymmärrän hyvin, jos kaikki ihmiset ei pysty. Ylipäätään kaikki, mikä liittyy neurologiaan ja heikkouteen, on meidän yhteiskunnassa kuitenkin vähän on niin kuin hyväksyttäviä sairauksia ja sitten on vähän vähemmän hyväksyttäviä. Että mä ymmärrän, jos siitä ei halua puhua. Ja tietysti hyvähän mun on nyt tässä puhua. Mulla on nyt toistaiseksi oireet pois ja mä sieltä rekan alta selvisin, mutta jos se tulee takaisin, ainakin mä ihan varmuudella tiedän, mistä se johtuu. No, Marjatta, sulla on siellä kotona erityiset voimakalliot, voimakivet. Minkälaista voimaa ne antaa sinulle? Ne on oikeastaan sen voiman symbolit. Eli kun mä käytän tämmöisiä mielikuvaharjoituksia selvitäkseni tästä elämästä, niin ne kivet on vaan semmoinen välikappale. Eli mä suuntaan ajatukset sinne kiviin ja sitä kautta mä pääsen helposti sitten näihin mielikuvaharjoituksiin. Minkälaisia mielikuvia sieltä tulee? Oi, ei niitä voi kertoa. No Hanneli, sä tosiaan sanoit, että sulla on vakavasti sairasta lasta ollut ja heidän sairaudet on opettaneet sulle aika paljon. Joo, ne on opettanut sen, että etukäteen ei kannata murehtia, että jotain vielä pahempaa voi kohta kuitenkin tapahtua. Että juuri kun sä luulet, että sä selvisit yhdestä vakavasta jutusta, niin sitten tulee heti seuraava perään. Niin jos sä etukäteen koko ajan mietit, mitä vielä kamalaa voi tapahtua, niin sitten sitä sitten miettii vaan koko ajan, mitä voi tapahtua. Että jossain vaiheessa ihminen pelkää läheisensä puolesta ja pelkää niin paljon menettämistä, elämän menettämistä. Siitähän siinä on kysymys. Että sitten pelkokiintiö vaan tulee täyteen. Nyt mä oon pelännyt tarpeeksi ja tulee sitten mikä tulee. Et nyt pitää elää vaan. Niin, viimeisen niin paljon kuin pystyy. Ja jossain vaiheessa mä ajattelin siinä, kun päänsärky oli pahimmillaan, että jäänkö mä tällaiseksi. Enkä mä osannut sitten muuta kuin ajatella, että jos jään, niin sit jään. Mutta sitten en mä sit ihan sellaiseksi jäänyt. Mutta voi olla, että mä vähän ajan päästä tunkin taas sellaiseksi. Sitä ei voi koskaan tietää. Tai sitten mä saan jonkun ihan muun taudin. Tai kaikkia voi koko ajan sattua. Sen se on myöskin opettanut. Ja silloin kun omalle kohdalle sattuu, niin silloin ehkä on niin kuin helpompi suhtautua siihen, että jotain tulee. Naurun tasapaino. Kesän parasta stand-upia. Mä oon Venäjältä, mutta realla mä oon teidän puolella. Välillä tuijotin radioakin. Ne oli mustia. Monilla kaupallisilla ohjelmat on enemmän tai vähemmän kortilla. Lauantaisin 8. kesäkuuta alkaen Kakkosella. Muistatko nuo onnemme kyyneleet? Ketkä kruunataan Suomen seuraaviksi tangokuninkaallisiksi? Tutustu kilpailijoihin osoitteessa yle.fi/tangomarkkinat ja äänestä suosikkiasi. Äänestysaikaa on 6. kesäkuuta saakka, joten pidä kiirettä. Tule jo! Tervetuloa nostalgiamatkalle 70-luvulle.
started talking. I could talk all night. My mind was sleepwalking while I'm putting the world to right. 70-luku kesällä Ylen kanavilla. Guilty as charged. An innocent girl is dead too. This highway we're riding on, it never turns home. Any other injuries? The darkness just swallowed my pride, leaves me to die on my own. Uutisista vielä hyvää iltaa. Vakavien talousvaikeuksien kanssa kamppailevalta STX:n Turun telakalta on kuultu vaihteeksi myönteisiä uutisia. Turussa aloitettiin illansuussa saksalaisen TUI-varustamon uuden aluksen rakentaminen. Telakan johto vakuuttaa, että molemmat TUI-alukset pystytään rakentamaan ajallaan STX:n myyntihuhuista huolimatta. No, se ei ole minun asia päättää, onko telakka kaupan vai ei. Ja minusta se mediamyllytys on hiukan lähtenyt jopa käsistä. Että olen aika vakuuttunut siitä, että mitään nopeita ratkaisuja ei ole. Ja silloin kun emoyhtiön ympärillä käydään tuollaista keskustelua, niin erinäköisiä skenaarioita varmaan joka taholla. Rahoitus on paikallaan ja laivat tulevat ajallaan. SDP:n uudet ministerit ovat ottaneet vastaan tehtävänsä. Susanna Huovisesta tuli uusi peruspalveluministeri ja Pia Viitasesta viestintäministeri. Entinen viestintäministeri Krista Kiuru siirtyi opetusministeriöön. Uusi opetusministeri ei ole ilahtunut tavasta panna lukioita arvosanojen perusteella paremmuusjärjestykseen. Minusta se sopii kovin vähän siihen ajatteluun, joka meillä on ollut historia saatossa vallitseva normi. Ja se on varmasti jossakin mielessä, niin nykypäivää halutaan verrata kouluja, mutta opettajana niin mä en ole koskaan hirveästi arvostanut niitä ranking-listoja, koska sellaiset koulut ovat kaikkein parhaita, joihin tulevat lapset jopa heikommilla oppimistuloksilla, mutta josta nämä lapset valmistuvat. Helsingissä on alkanut uusi muotitapahtuma Pre-Helsinki. Sillä yritetään saada kansainvälistä huomiota uuden polven kotimaisille vaatesuunnittelijoille. Tämän hetken seuratuimalla suomalaisella vaatesuunnittelijalla pitää kiirettä. Aalto-yliopistosta valmistunut tekijä voitti viime kuussa Ranskassa merkittävän nuorten suunnittelijoiden kansainvälisen muotikilpailun. Huippusuunnittelijoille on Suomessa kuitenkin vain vähän työmahdollisuuksia, koska vaatetusteollisuus on lähestulkoon kadonnut maasta. Suomessa toivottavasti vuosien mittaan tulee uusia vaatemerkkejä, jotka pystyy palkkaamaan sitten lahjakkaita suunnittelijoita, mitä tuolta Aalto-yliopistosta nyt koko ajan valmistuu. Ja ulkomailla niin ollaan tosi vahvoilla, että nyt jo suomalainen suunnittelu on tosi arvostettua. Helsingissä on parhaillaan käynnissä muotitapahtuma Pre-Helsinki. Sen takana on joukko kotimaisia vaatesuunnittelijoita, kuten Maaranen. Tarkoituksena on yrittää kääntää kansainvälisen median huomio uuden polven suunnittelijoihin. Yksi tapahtuman vieraista on Kiinan sähköisen Vogue-lehden päätoimittaja, jonka julkaisulla on 10 miljoonaa lukijaa. I want to let more Chinese people to know about Finland. What's happening here? What's the design philosophy here? What's the Marimekko, like the brand here? Yeah. Työkseen nousevia kykyjä etsivä